Tervetuloa Oulangan luontokeskukselle. Tänään ohjelmassa 55 kilometriä Nutskarhun kierroksella. Noin 10 minuutin päästä pääsee lähtee. Kello on tuossa vähän vailla 6 illalla ja keli on hieno, aurinkoinen. Ennuste on semmonen, että puolilta öi muuttuu sitten sateisemmaksi, mutta katsotaan pitääkö ennusteet paikkaansa ja lähdetään nyt ainakin vähän kevyemmissä vermeissä tässä vaiheessa. Hyvää matkaa kaikille! Hei tsemppiä! Taas vähän alkuhöpinöitä. Kohta 8 kilosella tultu ja keli on mukava aurinkoinen, mutta kyllä pilviä näyttäisi saapuvan kovaa vauhtia, ettei ei varmaan ihan auringonpaisteessa pitkälle mennä. Lähtökohdat on sekavat. Ei oo mitään tietoa kuinka jaksaa, mutta kyllä tässä selviää varustuksesta sen verran, että sauvat on mukana ja tarkoitus olisi niitä vähän matalalla kynnyksellä ottaa havittaan, että 10 kilsasta alkaa tossa jonkinmoinen nousu, niin siinä ekan kerran ulos tuolta takaa ne sauvat sitten. Energiapuolella mennään tailwindillä ja syötäviä ei juuri oo mukana muuta kuin varaa energiaksi, että kaikki pitäisi tulla noista juomista. Lähtöalueella kun katteli porukan juoksuliivien sisällön määrää ulkopuolelta, niin tuntuu, että kaikilla on tosi vähän verrattuna itteen. Pakollisten lisäksi niin on semmonen kevyt tuulitakki ja sitten semmoset kuorihousut. Kevyet, mut muuta ihmeellistä. Ekstraa ei oo. Paino on kyllä ihan mukavasti, mutta se tietysti
matkan aikana siitä jos pikkasen vähenee. ...15 kilsaa tultu ja pari tuntia. Ensimmäiset pari pulloa on nyt tyhjennetty ja päästään tästä Pitkokselta pois, niin otetaan 2 täyttä eteen ja jatketaan. Kai se voisi sanoa, että ihan ok menee. Välillä on ollut vähän kosteita, mutta ei mitään hirveän pahoja paikkoja. Sauvalla tunkattiin toi ensimmäinen kunnon nousu. Nyt ne on laitettu jo takas pois, niin ei viitti näillä tasaisemmilla pätkillä käyttää, ettei vaan jää junnaan semmoista kävelyvauhtia turhaan. — 21 kilsaa takana. Nyt alkaa nää joenvarsbileet. Yritetään tää vähän mutkallinen osuus jotenkin tässä rantakivikossa mennä, niin koitetaan tää tästä mennä vauhdilla läpi ja sit onkin kova nousu ja kohta pientä karhunkierrosta. Kyllä tossa niinku viimeiset 5-6 kilsaa oli kyllä aika raskaita siinä mutta ei nyt mikään mahdoton tilanne vielä ainakaan. Sauvat on otettu esiin. Maailmanlohon nousu tuolta jokivarresta ylös harjuun ja sitten kohti pientä karhunkierrosta. On toi jokivarsiosuus pitkä. Kartatuku katte, niin et näe ennakkoa, että tosta vaan hujaus ja tosta sit purolta alkaa nousu, niin kyllä se vaan kesti. Noniin, on saavuttu tänne pienen karhunkierroksen osuudelle reiluun 26 kilsaa. Kohti ensimmäistä huoltoa vielä muutama kilometri. No ainakin siihen asti päästään. Ei varmaan kohta ensimmäinen riippusilta. Muutamia vesipisaroita, ihan niin kuin olisi tullut tuossa naamalle, niin no joo, nyt tulee. Katsotaan paheneeko tästä. Komeeta on. Jyyräävä koski, on muuten paljon näköisesti vettä.
Huoltaan tullaan 32 kilsaa. Just nyt tuntuu kyllä melko pahalta. Otetaan tunnelmat huollon jälkeen, jos matka siitä jatkuu. Eka huolto takana. Otin tämmösen setin. Olen ruvennut siellä ruokailemaan, mutta kaikkea muuta häsellämistä oli niin paljon, että aikaa kului. Nyt satelee. Vaihdettu kuoritakki, kuivapaita sen alle ja sitten semmonen ohut tuulitakki vielä siellä välissä. Jalkoihin en laittanut vielä mitään tohon päälle, että koitetaan näillä mennä. Maha on ollut vähän kipeä, mutta ei siihen tunnu oikein mikään nuottava. Eteenpäin. Hämärä on laskeutunut. Tuli tosi heikko hetki tossa, 37 kilsaa. Täytyy käydä tuo puskan puolella. Nyt tekee kyllä tiukkaa. Katsotaan miten tapahtuu. — 45 kilsaa. Täys. Sauva kävellen on jatkeltu. Vettä sataa ja tuuli käy ja johonkin näkee sentään. Tän vaaran päälle kun päästään, niin lasketaan tonne alas ja siitä on konttain. Tämän jälkeen on viimeinen huolto. Etappi kerrallaan. Niinku suht hirveetä on. Ei tää niinku ei oo enää hirveen kivaa, mutta kyllä tästä kiva muisto jää, ainakin jos pääsee maaliin. Tervetuloa Konttaiselle. Semmoset näkymät tänään. Kyllä kannatti. Viimeinen huolto käyty ja Valtavaaralle kipuamassa. Tässä reilu 6 rukalle, mutta semmoset puolet on nousua, niin tää on ihan samari hidasta loppu, mutta on kyllä tyytyväinen, että nyt on viimeinen huolto ohitettu ja ei tässä nyt kyllä enää käännytä takaisin. Klassista touhua. Ensiksi ylös, sitten alas. Niin se vaan sieltä sumun keskeltä loppujen lopuksi tuli. Huhhuh. Legendaarinen palovartijan mökki. Nyt ei ole enää paha. 3,3 kilsaa. On kyllä mutasta ja jäistä ja lumista ja vetistä. Kaikki yhdistetty. Nyt kyllä jaksaa vielä juostakin. Nyt noustaan ja rukaa yli. Ei oo paljon aina.
maali häämöttää. Se on kyllä hyvä fiilis. Olin yhdessä vaiheessa ihan varma, että Konttaisen huoltoon tulee jäämään, mutta sitten rupesi sitä lähestyä, niin olo koheni ja siitä vaan nopeasti läpi kohti Valtavaaraa. Ai. Kyllä ne olotilat vaihtelee. Ei se ollutko maalisuora vielä sieltä. No niin. Pistetään poikki hetkeksi ja kohta uudestaan. Noniin, uusi yritys. No, siellä on mahdollisuus. Mutta sitä ennen kuitenkin tässä muita maalitulijoita. Asko Hämäläinen saapui anteeksi. Oliver Atwood. Asko tulee sieltä vähän myöhemmin. Näin.